Midnight Hour on palannut jenkkireissulta kotitallille Maaningalle. Mites Ossi Nurmonen hevonen on reissusta palautunut? Ihan hyvännäköisesti, että se on syö ja juo hyvästi ja oikein pirtiä. Ihan niin kuin normaali mikki. No se oli aika kova reissu, pitkä kuljetusmatka sinne, niin miten hevonen otti sen reissaamisen itsessään? No yllättävän hyvin, että ei siinä ole mitään. Siinä oli pieni kuumepiikki siinä heti saavuttua sinne jenkkeihin, mutta se meni lääkityksen jälkeen päivässä ohi. Ja siinä on joku muukin hevonen samanlainen tilanne. Taas Fischer-piika on samanlainen juttu, että päivän kuumeessa, mutta ei se ainakaan siihen hevoseen vaikuttanut mitenkään suoritukseen. No sitten kun perille päästiin sinne ja oli monta päivää aikaa valmistautua sinne starttiin, niin miten hyväksi te saitte sen siihen varsinaiseen kisaan sun mielestä? No ei valmistautuminen mennyt niin kuin olisi tahottu, että se matkusti viikon ja oli siinä tavallaan viikko, ettei pantu aisoihin ollenkaan hevosta ja sitten pientä liikettä ja kaksi kertaa ajettiin siitä reippaammin tiistaina ja torstaina ennen tarttia ja se tiistaina oli aika jäykän tuntunen matkarasituksesta varmasti ja torstaina oli jo vähän parempi, mutta ei hyvä silloinkaan, että valmistautuminen oli semmoinen hyvin puutteellinen, mutta tartti ajettiin ja tartti meni niin kuin meni. Niin miten summaisit sen kilpailun sitten? Lähtöpaikka oli, saatiin arvonnassa 7 rataa ja ei se siitä saanut mitään paikkaa ja vaikka Ikka koitti avata siinä, mutta se ei se sakki sitten, ei löytynyt välistä mitään paikkaa ja viimeiseen ulos ja niitä hevosia vastaan niin ei pystynyt sitten kiertämään lopussakaan enää, että oliko se aika 12 ja jotakin, mutta maailmankokan hevoset vastassa ja hevonen jos ei ole parhaimmillaan ja huono lähtöpaikka, niin eihän se niitä pysty kiertämään. Te majoitutte siellä Åke Svanstedin tiluksilla. Kerro vähän, minkälaista siellä oli olla kortteerissa. No Tiina oli siellä hevosen kanssa viikon sitten, kun se pääsi pois karanteenista perjantaina. Ja siellä oli hienot paikat, kyllä upeat paikat. Ja mä olin siellä talipoikana Åkella parina päivänä ja päästiin hiittämään hevosia. Ja Åkeeta oli joskus aikoinaan meillä 10 vuotta sitten yksi hevonen reenissä ja sillä tavalla se on vähän tuttu meille. Ja siellä oli hienot paikat, hevonen sai olla vapaana laitumella ja semmoinen maalaismaisema paikkahan se oli, että ihan keskellä maaseutua oli se oikein paikka. En tiedä hehtaaria, oliko siellä, saattoi olla 30-40 siinä yhdessä paikassa ja radat kirti ympäri ja pehmeät radat ja hiittiradat ja kaikki hienot paikat, hienot tallit ja oikein upea paikka. No tuliko sieltä, kun oli Åken tallipoikana, niin jotain uusia ajatuksia vaikka omaa valmennustoimintaa? No jospa jotakin. Meillä on jotakin samanlaisia niin kuin korkeuseroja noissa radoissa ja sitten pehmeä rataa meillä on tekeillä ja kyllä mä oon sitä niin kuin suunnitellut jo vuoden päivät ja nyt se tänä syksynä varmaan tehdään. Ja siellä päästiin ajamaan niissä paikoissa ja nähtiin kuinka hiljainen ajaa ja millaista hiittiä ja millaisia vetoja. Ja mielenkiintoinenhan se oli se reissu, että se oli oikeastaan koko reissu. Yksi hienompia juttuja oli Åken kanssa ajaa hiittiä. No mitäs Midnight Hourin lähitulevaisuus, miltä se näyttää? Ihan hyvältä näyttää. Hevonen on terveoloinen, saa nyt joka toinen päivä jonkinlaista ajoa. Ja katsotaan nyt sitten, ei ole mitään päätetty omistajan kanssa, että ajetaanko kilpaa, onko tauko 1, 2 vai 5 kuukautta. Että varmaan tässä jossakin vaiheessa istutaan alas ja mietitään suunnitelmia. Mutta hevonen on hyvän näköinen ja oikein terve, se on niin 3 viikkoa, kun niin tosi vähän aisoissa ja ihan siis 3 kertaa ajettu, jos 1 startti ja 2 hiittiä, niin 3 viikkoa se on tosi vähän, että hevonen on terve ohonen joka tavalla ja katsotaan, pystytään valmistautumaan kotiin ensi vuotta. No, minkälaisia ajatuksia ensi kaudesta tässä vaiheessa? No ihan mukavia, että 2 isoa 1:stä saatu tänä vuonna ja jos oltaisiin samoissa kisossa mukana ja jos tuuria juoksupaikoissa on, niin pystyy minun mielestä menestymään myös ensi vuonnakin, että kyllä 7-vuotiskaus voi olla vaikka parempi kuin tämä 6-vuotiskaus periaatteessa, että ei se mikään estä, että se olisi parempi. Tsemppiä teille Midnight Hourin kanssa jatkoon. Kiitos paljon.